mutta eli kesä menee aika pitkälti reenatessa, että yleensä maanantaisin niin aamulla fysiikkareeni, jalkareeni kestää semmoisen 1,5 tuntia ja sen jälkeen illalla on vielä lajiheitot semmoisen tunnin kautta 1,5 tuntia ja tiistaina niin on sitten koko vartalo yläkroppoina se reeni ja siihen päälle on vielä semmoisia intervallivetoja tai kuntojuoksureeni tai pyörällä tai soutulaitteella ja keskiviikkona yleensä on pelkkää lajireeni, pelit tai on heitto, kova heittoreeni semmoisen 1,5–2 tuntia ja sitten torstaina on taas jalkareeni ja siihen päälle vähän heittoa ja perjantaina on koko yläkroppa ja sitten keskivartalo ja siihen taas juoksut ja lauantaina on yleensä semmoinen, jos on pelejä niin on tai sitten heittelyä ja sunnuntai yleensä ihan täysin vapaa ja lauantaikin voi olla vielä kesäisin monesti vapaa. No, me paisun nyt, niin meillä aika varmasti koko suomalainen runko pysyy ihan samana kuin ollut tässä nyt, tai oli viime kaudella. Et hyvin monella on jatkosopimus ja siitä on hyvä jatkaa ja meidän tilanne näyttää sinänsä hyvältä, ettei tule paljon vaihtuvuutta. Ja amerikkalaisten suhteen en tiedä vielä sen enempää. Ja toivottavasti saadaan nyt ensi kausi, että koko konkkaronkka pysyy kunnossa. Että viime kanssa oli vähän paha joulun jälkeen loukkaantumisen kanssa, mutta uskon, että ensi kaudella kun saadaan koko jengi pidettyä kasassa, niin ollaan hyvin vahvoa taas keväällä. Sitten, no kyllä noin kilpailut, niin on kaikki kovin edelleen, ettei siellä Tampere varmasti tulee. Kauhajoki on Sami niin saanut sinne houkuteltua pelaajia, tulee varmasti ole kova. Kotka. Kouvot oli erinomainen viime vuoden loppupuoliskolla. Joensuu ei sitä voi missään nimessä laskea pois. Ja kyllä sitten siellä joku muukin jengi vielä yllättää. Tulee erittäin mielenkiintoinen kausi taas ensi kaudesta. Ja tietenkin ne 3 amerikkalaispelaajaa vaikuttaa hyvin monella jengillä paljon, että miten ne sopii sapluuna ja minkälaisia on ihmisenä. No, susijengi hype on aivan maagisen hyvä juttu suomalaisen koripallolle. Koripallo on nostanut, miten sitä sanottaa, hyväksytty tai kunnioitusta saa hyvin pitkälti jo ihan kaikille suomalaisille ja susijengi ei ole epätuttu sano kenellekään suomalaiselle ihminen melkein, että voi olla ylpeä koripalloilija ja lähes kaikki ihmiset nyt tietää, että tämmöiset on tulossa, jos sanotaan, että koripalloilija, niin kaikki yhdistää susijengiä kautta koripallo yleensäkin, että tietää, että Suomessa pelataan. Että se hype on ollut sitä kautta aivan mahtava juttu, tälle yleinen kaikki ihmiset tietää, että Suomessa pelataan koripalloa ja me ollaan hemmetin hyviä siinä. Mut sit, ja tietenkin se varmaan tuo paljon junioreita alkuun kaikkiin seuroihin, mutta sen jälkeen mun mielestä se hype ei auta sen pidemmälle, että juniorit saadaan reeneihin, mutta sen jälkeen sitten koko muu toiminta ympäri Suomen koripallon niin pitäisi olla hyvin järjestelmistä ja hyvä toiminta, että juniorit jaksaa olla mukana aikuisikään ja sitä kautta saadaan parempia pelaajia ja tietenkin meidän pitää saada nostettua Korisliiga niin itsessään imakoon ja siinä ei susijengi sinänsä auta. Et meidän pitää saada Korisliiga imakoon semmoisen, että se kilpailee lätkän niin rahan kanssa, mitä pikkusilla on mielessä, tai saatiin jalkapallon Real Madrid ja Barcelonassa. Että siinä on erittäin kova kilpailu tällä hetkellä Suomessa, varsinkin nämä 2 lajia vielä suurimmat lahjakkuudet melkein. Et siihen pitäisi löytää keino, miten me saadaan koko suomalaiset pohjaa, eli junioritoimintaa kautta Korisliigaa vahvemmaksi. No, Korisliigassa nuoria, siellä ei ole nyt tuohon edelliseen juuri, että tulisi niitä pelaajia, niin siinä ei ole pari vuoteen. Ei ole. Et suuri ongelma on kyllä siinä, että hyppäs ajunnusta nykyiseen Korisliigaan aivan liian kova. Viime vuoden Kouvojen ajunnin Suomen mestaruudesta niin 2 pelaajaa oli Kouvojen mukana, jotka kykeni pelaamaan Korisliigaa. Ja he
voittivat ylivoimaisesti Suomen mestaruuden. Siinä on se kynnys, että sekin kynnys pitäisi jotenkin saada matalemmaksi, että ei tule niin hirveä pudotus niille aajunikäisille ja suurin on sitten varmaan lopettaa juuri sen takia. Ja no kyllä nämä varmaan Matsen, Hirvonen, Palmi ja tähän muut nuori kaveri olisi. Ei saa täällä sen enempää nuoria olla. En tiedä Hongas, ketä Hongas pelaa niin nuoria kaveria. Mutta kyllä sieltä aina joka vuosi niin nousee kavereita, jotka saa itseluottamusta ja saada luottoa, niin varmasti nousee aina uusi nuoria kavereita mukaan gameihin ja pääsee yllättämään niinkin. Ja Susi-jengi, niin siellä on pitkä ollut sama rosteri, joka on Suomen suurin vahvuus koko hommassa, että kaikki tietää systeemiä. Että siinä on varmaan aika lähelle joukkue sinähän lyöty lukkoon, mutta tietenkin siellä on aina muutamat paikat, että varmaan Joonas Kaveni taistelee pelipaikasta ja sekin voisi olla ihan mukava nähdä, miten Joonas on kehittynyt. Tästä tulee kaksi. Yller Kerni on nuoren poikana Viron maajoukkueen valmentaja, tuli Lahteen, niin kyllä Yller on jäänyt hyvin mieleen kaiken puolin. Toi hyvin paljon ammattimaisuutta silloin Lahteen ja reenamisen kulttuuriin ja kuria ja kuitenkin vapautta, mutta varsinkin reenamisen kulttuuri, että silloin itsekin tajusi, että jos haluaa joskus pärjätä, niin ei ole kuin yksi työ ja se on reenaaminen. Ja Yller kyllä omalla valmentamisella ja vaatimustasolla niin sai tässä mielessä liikkeelle ja sehän ei lähde kuin jokaisesta ihmisestä itsestään. Ja no sitten tulee Greg Gibson, tulee nyt tietenkin Piisoneista, niin kuinka ihmisiä niin kuin hantlataan ihmisinä ja annetaan tietty kuri, mutta kuitenkin on vapaus olla oma itseään, toteuttaa omaa tekemistä omalla tavalla. Mutta silti niin kuin homma on koko ajan kasassa ja Greg on aivan mahtava ihminen niin koripallokentän ulkopuolellakin. Ja no, kyllä onnistunut, mitä mielinpainoja, niin kyllä ne Suomen mestaruudet, en osaa kumpi olisi ensimmäinen vai toinen, ne on kyllä kumpikin yhtä hyviä, että koko kausi ja koko elämä on tullut tehty, niitä voittaisi varsinkin Suomessa ja sitten kun ne aina tulee kohdalle, niin on ne aina yhtä unohtamattomia hetkiä ja kylmät väreet ja karvat nousee pystyyn ja tuo sen palkinnon uurastukselle, mitä on tehnyt koko elämänsä ajan. Ja varsinkin se, että se voittaa joukkueena, joka on ollut yleensä 8-9 kuukautta yhdessä ja käynyt läpi ylä- ja alamäen, niin kyllä se pääsee ala sitä toista voittanutta kaveria, niin ei semmoisia fiiliksiä ei saa mistään. Nyt semmoinen pettymyksen tunne, niin se on nyt niin lähellä, että on tämän vuoden semifinaalista Katajaa vastaan. Jatkojen jälkeen tiputtiin finaaleista ja tietenkään ei ollut kuin yksi tavoite kuin mestaruus. Siinä vaiheessa, kun se summeri soi, niin ei se tankki tyhjeni ja mieli tyhjeni ja pettymyksen määrää on oikein kuvailla. Et se tulee tässä niinkin, tulee ensimmäisen mieleen tämmöisen epäonnistumisen hetkellä. Ja kyllä nämä sitten taas toisaalta nämä epäonnistumisen ja pettymyksen hetket, niin ne taas ruokkii kyllä minua itseä eteenpäin. Et semmoista ei pääse ensi vuonna tapahtuu tai tulevaisuudessakaan. Ja varmasti niitä tuleekin, mut itse on pystynyt rakentamaan semmoinen, että niistä mennään yli kuitenkin jollain keinolla ja saa vaan lisää tsemppiä ja positiivisuutta tulevaisuudessa.